Vähän tämmönen. Vähän kuin Tex Willerissä saivat Henrikin väri, että yhden päivän lattaa ja toisen päivän ampuu sitten. Näitä nyt näkyy menee. Noin. Perkele! Pitää kirjoittaa joulupukille jo, että tahtoo tämmösen. Mulla loppuu paukut tää homma. Tämä on ihan täysverinen practical ase, että FAP-armin PSS-10, 12.76, painaa 3.9 kiloa tällä varustuksella. Piippu on 61 senttiä. Tolokku suujarru. Suujarruksi minä nyt sanon. Näkyy sen verran hyvin puskoa. Ruutikaasuja tuosta ylöspäin, että diopterityyppiset tähtäimet ensinnäkin. Pikatinnu kiskoa löytyy sivulta kummaltakin. Kiinni saapi, jos jonkunnäköistä tähtäintä valoa laserie. Mitä nyt voi ikinä kuvitella tämmöisen haluavan laittaa. Muuten tosiaan tämmönen XLR-tyyppinen tämä lukkorunko on siihen pohjautuva. Kunnon tolokku viritin tappi, niin kuin pitää ollakin. Iso kokoinen tuo lukon vapautin, osuu hanskat kädessäkin. Tukki on sitten soft touch pinnote, muuten musta. Oikein jämäkän tuntunen ase. Makasiin niin menee 9, eli 1+9 on panosmäärä, mitä menee. Melkoista haipakkaa on se, kun se tyhjennökin, että ihan helvetin nopea on. Minähän nyt en mikään practical ampuja ole, eikä ole kokemusta semmosesta. Ihan niin sanotusti maallikko siinä asiassa. Metästysasseita on, mitä on käyttänyt. Että tämähän on ihan, muistaakseni FAP-armilta, niin sanottu competition line, eli kilpalinjan pyssy. Ja semmoisen tarkoitettukin. Eihän puoliautomaattia Suomessa metästyksessä saakka käyttää, kun panosmäärällä 1+2. Eli nehän on rajoitettu, ainakin nuo FAP-armin XLR-versiot, mitä tulee, niin niissä on tehty jo putkeen. Voisi sanoa, että ohittamaton. Se ei pitää puu eikä muovitappia, vaan se on niin kuin, tämä makasiiniputki on sisäänpäin huurettu. Että sinne ei saakaan mahtumaan. Tässähän sitä ei tietenkään ole sitä vastaavuutta. Tämä nyt ei olekaan metästyskäytöhaalikko. Ja edelleen 1630 pääri on tämäkin testattu. Täällä lukkeekin Practical Shooting Shotgun 10 Shots kaliberi 12.76. Eli asehan tuli FAP-Arm Finlandilta. Elikkäs urheilu- ja asekorenniukselta, Klaukkalasta, maahan tuoja. Mun tarkoitus kokeilla tällä tinti kiekkopaukkua, tätä nopeutta, miten se on. Ja kylläpä ajattelin, että ammun muutaman täytteisenkin ja vähän karkeampaa haulia. Mielenkiintoista kokeilla ihan practical ammunnassa jossakin oikealla raalla tämmöistä, että vaatis harjoitusta. Ruvetaan oikein nopeasti ampumaan, niin minun pitäisi mielellään olla vielä tähättyjäkin ne laukaukset, eikä summassa tuniteta, mutta onhan tällä nyt hyvä tässä kokeilla. Vähän parempi kierros, joo.
Kylläpä haessa on ruuti. No niin. Tähän pitäisi olla joku pikaa latuille. Eikö ne oikeat praktikallimiehet, eikö ne tehdä kahta paukkoa yhtä aikaa tänne? Kuumat piiput. Pari hutia. Ihan se oli hyvin tälleen näin vasta alakajalle jo. Toiselta lajalta toiselle. Kokeillaanpa tämmöstä. Siinä alkoi tulla jo hajonttaa ja ohiampumisia, kun heilutellaan edes takaisin. Ja ne ainoat lonkalta ammunnat tähän asti niin luettu Tex Willeristä, että no niin, miksikö lonkalta, niin meille otettiin hammas pois täältä osketta, niin ei, nyt ei kärsi tätä, on vähän turvoksissa ja pirun kippeekin, niin kokeilin vasemmaltakin puolen kyllä ampua, mutta siitä nyt ei tullut yhtään mitään, että yksi sutihan se aina tullaan. Ja pari reunaa osuun. Terve. Tänään kokeillaan edelleen tätä FabArmin PSS-10. Practical haulikkoa ja tarkoitus olisi kokeilla täyteisiä. Mä nyt muutama on laanun näitä, en oo itekään ampunut aikaisemmin. No nyt ammun muutaman kokkeeksi, mittasin nopeudet ja semmonen 4.30-4.40 oli lähtönopeudet näillä. 28,5 ramman kualpo, sillä merkillä nämä oli. Tarkoitus kokeilla tällä semmonen 3 nopeata laukkausta tähättyä. Kuvitella, että tämä olisi nyt metästyshaulikko ja olisi tämmöinen nopea tilanne, vaikka villisikkaa. Tässä mitä on nyt tällä ampunut, niin ainakin sen on hoksanut heti kyllä, että tämä ei niinku laukkaksi eläkkeen, niin ei nosta. Ei niinku esim. Pumppuhaulikko mulla, niin sillä kun rupeaa putke ampumaan tyhjäksi, niin se on niinku tekee tuon. Tämä on hyvin maltillinen, en tiedä onko se tuosta suujarrusta johtuva. Voi ollakin. Mut kokeillaan se. Ja osumia nyt ei kannata vielä kahtoa sen kummemmin, kunhan nyt edes tauluun osuisin, niin no aikaisemmat, mitkä ammun, niin meni taulustakin yli, kun ei ole mitään tietoa, mihin tähtäimet viipi. Mä vähän sääjin nytten. Eli tässä on semmoset diopterityyppiset. Suksisavva on tässä. Laitan tähän piipun viereen niin joku vähän verrokki, että näkö minkä verran se heilus. Ihan mielenkiintoinen kokeilla, että miten 3 laukkaista käypi. Pari laukkaista, mitkä ammun, niin iski oikein mukavasti tuohon leukaluuhun. Edelleen tunttuu se hampaan poista, mutta
kokeillaan nyt, että mikä tulee. Edelleen näyttää vähän, että yli menneen. No niin, siinähän niitä on. Ja tuosta, tuon mä tiedän, tuo jää paikkaamata mulla siltä aikaisemmalta kierrokselta, kun kokeilin nopeuksien. Eli tässä on nämä kolme. Jatketaanpa taas sikajahtia ja kuvitellaan, että siellä on vihane possu ryntäämässä sinne on kohti ja pitäisi nopeasti saada tintattua kenttään se. Sehän on tietenkin houkuteltu tänne Blackfirellä ja nyt se on oikein äkäinen, kun sitä ei ollut enää syöttöpaikalla. No niin. Siinä on sikkaa ammuttu kolme laukkaasta, josta yksi on mennyt jonnekin. Ja tuo on puhkonut ilmaa. Yksi on osunut silmän alle. Niin, pannapa lopuksi viimeiset 50 täytteistä menemään. Siihenpä niitä tuli räiskättyä ja edelleen näkyy, että yli hujeltaa ja se on saattanut piilopaikkoista puutettulla, jos sikaa juoksennellut kohti. On se tuolla voinut vähän rankkaa hivouskella. Tuosta on vissiin mennyt välitulopan roippeita osunut, kun ei ole läpi mennyt. Niitä ei nyt näe missään, mutta luultavasti semmonen on käynyt. Täällä on aikaisempi sarja, mä sen kävin kurkkaamassa ennen kuin ammun nämä loput, niin nämä tuonne on mennyt yksi. Nähän oli tietenkin varautunut, kun ammu ohi vain tuosta, niin mun oli vähän karkeampaa täällä putkessa viimeisenä, niin tää lähietäisyydeltä. Tästä nyt 15 metriä, niin katsotaan osuuko. Pitäis osua. Tuohon sikaa kellistynyt, niin ei mihin. 8,6 mm lyijy haulia ja kaksi paukkua oli. Aikaisemmin joskus lattailin ne, kokeilin pitemmältä matkalta niitä. Niin vähän niin onnettomia jo 50 niin ja 70 varsin niin jää ampumatta, niin laitettiin ne nyt sinne.